Mitenkä tämä tulehduksellisuus ja nämä asiat, niin mitenkä ne vaikuttaa nimenomaan siihen ylipainoon, painon kerääntymiseen, vaikka me puhuttaisiin siitä niin kuin muutamasta ylipainokilosta tai sitä hötöstä tai siitä, että meidän keho ei päästä sitä irti, niin mikä se vaikutus nimenomaan siihen ihmisen painoon on? Joo, no David Wolfe sanoo aina hyvin, että nature's solution to pollution is dilution, eli suomeksi, että aina kun luonnossa on jotain toksiineja, niin luonto pyrkii laimentamaan sitä. Se on se ratkaisu, että ensin laimennetaan se. Niin jos tänne kehoon tulee, jos siellä on jotain tulehduksellisuutta tai sinne tulee vaikka paljon toksiineja ruoasta tai mitä ikinä, niin tulee nestepöhö. Ja mä muistan, kun tämä kuulostaa vähän ylimieliselle ja tämä tavallaan on sitä, mutta 2008, kun meillä oli semmoinen porukka, millä me tosi paljon fiilisteltiin näitä juttuja, käytiin kouluttamassa urheilujoukkueita ja mitä ikinä. Ja sitten me oltiin just jossain urheilutapahtumassa, kun me oltiin hengattu paljon sillä omalla porukalla. Ja sitten me ruvettiin katsoa vain niin ihmisiä siellä, ja se oli siis 2008. Nykyään on tilanne paljon parempi. Mutta me koitettiin löytää yksi ainut ihminen sieltä, jolla ei olisi se nestepöhö. Kun meillä tavallaan kaikilla oli just silleen, että tuossa ei ole niin mitään ylimääräistä tavallaan. Ja sitten kaikilla muilla semmoinen pieni turvotus koko ajan. Niin näkyy kasvoissa, näkyy joka päivä semmoinen turvotus, mikä ihmisillä vaan sitä ei ole vielä teineillä välttämättä, joillekin totta kai on. Mutta sitten kun ihminen on vaikka mun iässä, niin sillä on jo se jatkuva turvotus. Ja sitten totta kai jossain vaiheessa sekään ei riitä, vaan sitten tarvitaan sitä kaatopaikkaa, tarvitaan sitä rasvakudosta, minne työntää kaikenlaisia niitä niin kuin tulehdusjätteitä ja aineenvaihduntajätteitä ja totta kai niitä toksiineita, mitä voi tulla ruoasta ja niin edelleen. Mutta niin kuin, mitä pahempi tulehduksellisuus kehossa on, niin sitä enemmän se keho niin kuin, kerää siihen jotain semmoista suojaa, niin kuin puskuria. Joo. Ja niin kuin, niin. Mutta just hiljattain luin jonkun semmoisen artikkelin, että jotain 13 tapaa, miten tulehdus niin kuin nostaa ylipainoa. Siinä oli sitten jotain tosi tieteellistä tekstiä, tosi niin kuin vaikeita termejä tosi paljon. Joo. Ja niitä löydetään niin kuin aina lisää ja lisää niin paljon kuin vaan voidaan ikinä tutkia, mutta niin kuin käytännössä vaan huomataan aina uudestaan, että helpoin tapa laskea painoa on alentaa sitä tulehduksellisuutta ja saada koko keho vaan niin kuin toimimaan silleen, että nyt ei ole mitään hätää. Nyt voidaan päästä se tavallaan ne puskurit niin kuin menee vähän samalla lailla kuin just, että mä tiedän, jos mä elämässäni järjestän itteni semmoiseen tilanteeseen, missä ei ole enää niin paljon stressiä ja uhkaa jatkuvasti ilmassa, niin sitten mä voin ottaa chillimmin ja mä voin niin kuin, tavallaan tunnemielessäkin jättää mun puskurit vähemmälle. Ja me voidaan vähän niin kuin ajatella, että se, että miksi keho kerää nestettä ja rasvaa, niin se on kuitenkin, se suojautuu siinä jotain vastaan. Niin sitten jos me päästään semmoiseen vähän enemmän niin kuin rauhan aikaan, niin sitten keho, jos se niin kuin saa se viesti, että nyt ei ole enää niin paljon hätää, niin sitten se voi vähentää sitä. Yes.